Mulla on lähtökohtana kertoa, miksi me tähän lähdettiin, mitä me ollaan tehty, missä me ollaan tällä hetkellä ja mitä olennaista me ollaan aiheesta tässä havaittu. Antti korosti tätä ajoissa liikenteeseen lähtemistä, jossa Antti laitat seuraavan kalvon siitä heti, missä aloitetaan tästä miksi. Niin ensimmäisenä on maininnut tuohon meidän ikärakenteen. Tosiasia on se, että me emme ole lähteneet ajoissa. Meidän ikärakenne on sellainen, että meillä on tällä hetkellä Telia Suomessa niin noin 100 henkilöä, jotka seuraavan 2 vuoden aikana saavuttaa tämän alimman eläkeiän, ja yli 250 henkilöä, jotka seuraavan 3 vuoden aikana saavuttaa joko sen alimman eläkeiän tai ovat jo varhaisen vanhuuseläkkeen iässä, tai sitten vaikka on puhuttu, että eläkeputki sitä ei enää ole, niin toki meillä on ikäluokkia edelleenkin, jotka siihen sellainen mahdollisuus on. Eli 100 henkilöitä periaatteessa oltaisiin voitu kutsua mukaan tähän viimeiselle vitoselle, ja täytyy vilpittömästi sanoa, että mä itse inhoan sitä sanaa viimeinen, koska olen itse viimeisellä vitosella tässä Antin määrittelyn mukaan, en koe olevani ollenkaan viimeisellä. Se on yksi ikävaihe siinä tai elämänvaihe mieluummin kuin mikä tahansa muukin. Next mile on hyvä, se on niin kuin se seuraava maili, eikö niin? Seuraava vitonen, ei viimeinen, vaan seuraava vitonen. Mutta ihan organisointisyistä ja toki rahallisistakin syistä niin ei pystytty eikä haluttu lähteä nyt sitten 200-300 henkilöä välittömästi kutsumaan mukaan, vaan käynnistettiin pilotti. Antin kanssa keskusteltiin aiheesta jo vuosi sitten ja nyt tänä keväänä se sitten virallisesti käynnistyi. Mutta mitä muuta miksi? Toki tosiaan niin kuin tämä data meidän henkilöstörakenteesta ja ikärakenteesta on se herättäjä ollut tässä jo pidemmän aikaa, mutta sitä myöten myöskin ne vaihtoehdot tänä päivänä ja lainsäädännön muutokset, kaikki se mitä meillä yhteiskunnassa tapahtuu, ei välttämättä ikääntyvälle itselleen, hän ehkä siihen vähän tarkemmin perehtyy, mutta ei myöskään tai varsinkaan esihenkilöille, niin ei ole aina helppoa pysyä kartalla siitä, että minkälaisia vaihtoehtoja ihmisillä on, mikä on alin eläkeikä, mikä on tavoite-eläkeikä, mikä ero niillä taas olikaan, mikä on osittaisen vanhuuseläkkeen alaikäraja ja näin poispäin. Eli ihan tällainen tietotarve myöskin. No sitten vastuullisuus. Ylipäänsä me kannetaan tosi hyvää huolta sieltä työuran alkuvaiheesta. Kun meillä tulee uusia henkilöitä, me satsataan tosi paljon perehdyttämiseen. Me kannetaan varsin hyvää huolta pienten lasten vanhemmista, tuetaan heitä erilaisilla joustoilla ja näin poispäin. Eli näitä työuran vaiheita hyvin monella tavalla tuetaan, paitsi harvemmin sitten sitä loppupuolen työuraa. Ja tämän osalta niin se vastuullisuus siitä, että se tuki, se hyvinvointi, se motivaatiosta huolehtiminen ja osaamisesta huolehtiminen koskee myös sitä loppupäätä työuralla. Ja siitä halutaan kantaa vastuuta. Ja se on itse asiassa aika hämmentävääkin. Ja tuossa linkkariin kirjoitinkin, että suorastaan hävettää se, että miten paljon suhteessa ollaan panostettu ja panostetaan siihen niin kuin työuran alkupäähän verrattuna sitten tähän loppupuolelle. Valmistautuminen. Halutaan ehdottomasti vahvistaa niitä valmiuksia, ei ainoastaan sitä tiedonsiirtoa, mikä on tosi tärkeä, ei ainoastaan sitä hyvinvointia, tukea, vaan sitten myöskin näitä ihan niin kuin henkisiä valmiuksia. Ja se on ehkä yksi kaikkein paras kokemus ja paras oppimus tuosta Next Milen valmennuksesta ja online-valmennuksesta, että se katsoo ja haastaa konkareita miettimään sitä työuran vaihetta
tosi monelta kantilta. On se sitten nämä taloudelliset asiat, jotka helposti tulee ensimmäisten joukossa mieleen oman hyvinvoinnin kannalta, mutta myöskin sosiaalisten suhteiden kannalta, sun elämän sisällön kannalta, sun ihan arjen aikataulutuksen kannalta ja näin poispäin. Eli tosi monesta eri tulokulmasta pääsee konkari miettimään sitä omaa tilannettaan, omaa motivaatiotaan ja omia vaihtoehtojaan. Pohtimaan sitä, että millä tavalla valmistautua. Ja viimeistä maininnut tuossa vertaistuen, eli me haluttiin myös tukea, antaa tähän valmistautumiseen parempia eväitä sekä konkareille että sitten myös esihenkilöille. Eli vaihtaa kokemuksia ja ajatuksia vertaiskollegoiden kanssa, on tämmöistä kokemusasiantuntijoiden kanssa, kuulla heidän kokemuksistaan uudessa vaiheessa. Ja ehkä tästä jos summeeraa, miksi tämän meidän tavoitteen koko ohjelmalle on ollut ja on tällä hetkelläkin antaa tietoa, tukea ja tukea avointa keskustelua kuitenkin riittävän varhain ja säännöllisesti. Ja ehkä jos mä katson ihan omien silmälasieni läpi tätä miksi, niin kyllä mulle pöydälle on tullut kysymyksiä turhan usein sekä konkareilta itseltään että esihenkilöiltä, että no, saako tällaisista asiasta puhua, saanko mä kysyä, miten mä otan tällaisen ylipäänsä puheeksi, tai että ei hyvänen aika, mitä mä Heini nyt teen, nyt se Jaakko sanoi, että silloin kuukausi enää töitä, sitten se lähtee, että voiko se näin vaan lähteä. Eli selkeä puute siinä avoimessa keskustelussa. Toki ei onneksi kaikkialla. Meillä on tosi hyviä esimerkkejä tässä meidän pilotissa myös siitä, että esihenkilön ja tiimiläisen keskusteluyhteys on jo valmiiksi niin hyvä, että tällaisia haasteita ei ole ollut. Mutta liian paljon ja siihen on haluttu tarjota tukea. No sitten muutama sana tuosta, että mikä se varsinainen pihvi tässä pilotissa on ollut. Ja siitä sä voisit, tuossa on mainittu nuo asiat. Seuraavalla sivulla on ihan siitä kuva. Voitaisiin katsoa ehkä sen avulla mieluummin, mitä me on tehty. Ainut asia, joka tuosta kuvasta puuttuu, on meidän Intran sivuston uusiminen, josta olen iloinen ja ylpeä. Me monipuolistettiin sitä moninkertaisesti siihen, mitä neuvoja ja tukea siellä oli aikaisemmin. Mutta jos tästä kuvasta niin lähtee liikenteeseen, niin ihan konkreettisesti tosiaan viime keväänä me otettiin ihan suoraan ikäjärjestyksessä niin 25 konkaria eri puolilta Teliaa eri puolilta Suomea ja lähetettiin heille kutsuinfotilaisuuteen, missä Antti oli mukana meidän kanssa kertomassa, että mitä me ollaan suunniteltu, minkälaisesta pilotista tästä olisi kysymys ja kutsuttiin heitä mukaan. Vapaaehtoista tietysti osallistuuko vai ei. Meidän iloksi joka ikinen konkari lähti mukaan. Eli 100% tahtotila olla tässä mukana, mikä oli tosi hienoa. Sen jälkeen me aloitettiin yhteisellä startilla, johon kutsuttiin konkareiden lisäksi heidän kaikkien esihenkilönsä. Ja käytiin siinä vielä kummankin osapuolen kuulen läpi sitä, että mistä on kyse, mitä me halutaan tällä saavuttaa, mitä me odotetaan heiltä. Ja ehkä yksi semmoinen keskeinen sisältö siinä oli tämä keskusteluavoimuus, mihin halutaan vielä muutosta. Sen jälkeen meillä oli konkareille pari omaa asiantuntijawebinaaria, oli meidän eläkekassasta. Ihan hyvin käytännön asioita. Se tuntuu olevan sellainen, kun kysyttiin, että mitä he kaipaavat, niin ihan ykkösten joukossa. Niin kuin mainitsin, niin ylipäänsä rahaan liittyvät asiat. Ja toisena tosi konkreettisena nousi esille oma hyvinvointi ja siitä meillä oli sitten toinen webinaari tuossa keväällä Mehiläisen kanssa. Koko tämän ajan, tämä on puolen vuoden
ohjelma meillä ja koko tämän ajan meillä on ollut konkareille tämä Next Milen Impulse online-valmennus käytössä. Toi alku, missä lukee aktiivinen vaihe, oli sellainen vaihe, että he sai sit sähköpostinsa siitä muistutuksia ja kehotuksia, että hei, ootko aloittanut, ootko tehnyt, missä meet ja näin poispäin. Mutta tiedetään, me ollaan tosi erilaisia. Toisille se on nopeampaa pohdintaa ja ehkä jo valmiiksi pohdittua asiaa. Toiset vaatii paljon pidemmän ajan ja haluakin palata niihin kysymyksiin. Ja päätettiin jo alun perin, että ei jätetä sitä tähän 2 kuukauden aktiivivaiheeseen, vaan jätetään se henkilöille käyttöön tuossa kesän yli, jolloin asiat usein loman aikanakin vielä vähän eri tavalla siellä omassa päässä muotoutuu ja pidetään se heidän käytössänsä ihan tänne pilotin loppuun asti, eli nyt lokakuulle. Kesäloman jälkeen meillä oli konkareille webinaari tai tämmöinen, se ei ollut ehkä webinaari niinkään, kun se ei ollut ikään kuin puhetta yhdestä suusta monille, vaan siinä oli meillä vertaiskokemuksia. Meiltä viime vuonna eläkkeelle jäänyt henkilö kertomassa omista kokemuksistaan ja hän oli haastatellut muutamia tuttaviakin. Se oli tosi mielenkiintoinen ja hieno. Ja sitten meillä oli tämmöinen kysymyksiä ja vastauksia klinikka, jossa oli meidän työsuhdejuristi vastaamassa. Siellä oli hyvin käytännönläheisiä asioita, mitä ihmiset pohtivat alkaen ihan lomien pitämisestä ennen eläkettä tai lomarahojen maksamisesta tai näin poispäin. Tosi konkreettisia asioita. Myöskin ihan siitä, että no entäpä sitten se työn jatkaminen, vaikka eläkkeelle jo jäisikin, niin miten siinä tapauksessa ja miten työnantaja siihen suhtautuu. Samaan aikaan meidän esihenkilöille niin meillä oli oma tilaisuutensa 1 kappale tuolla keväällä, jossa käytiin läpi odotuksia heitä kohtaan ja myös sitten vähän palautetta näiltä konkareilta heille päin. Ja toinen sitten tuossa heti kesälomien jälkeen vähän samanlaisella ajatuksella kuin oli tuo konkareidenkin vertaiskokemuksia ja klinikka. Eli siellä oli meille mukana esihenkilö, jolta on tosi monta henkilöä jäänyt jo eläkkeelle ja hän kertoi siitä, mitä on itse matkan varrella oppinut ja mitä muille kollegoilleen suosittelee. Ja samalla tavalla meillä oli sitten työsuhdejuristi siellä myös vastaamassa heidän ihan konkreettisiin kysymyksiinsä. Ja kaikissa näissä noissa webinaareissa myöskin, mitä tuolla oli Eläkekassa ja Mehiläisen kanssa, niin meillä on ollut aina sitten tämmöiset pienryhmäsparrit siinä kanssa, että on ollut mahdollisuus sitten jaetaan Teamsissa pieniin huoneisiin ja annetaan heidän kollegoittensa kesken sitten konkareiden ja esihenkilöiden niin pohtia kysymyksiä ja sparrata keskenänsä. Ja keskustelu tuolla keskellä menee. Meillä on säännöllinen kuukausittainen one-to-one käytäntö Telialla, jossain nopeamminkin tai useamminkin, kerran 2 viikossa, mutta vähintäänkin kerran kuukaudessa kaikkien kanssa. Ja tässä lähdettiin siitä, että osana tätä meidän ihan normaalia one-to-one keskustelukulttuuria ja toimintamallia, niin tämän ohjelman aikana vähintäänkin 3 kertana esihenkilö ja konkari palaisivat aiheeseen itse päättämästään näkökulmasta ja siitä tilanteesta sitten riippuen, että minkälaisia tahtotiloja ja toiveita ja ajatuksia jatkosta on. Ja tällä hetkellä me ollaan lokakuun ihan alussa, eli meillä on loppupäätös vielä tulossa. Meillä ei ole myöskään sen takia nyt sitten vielä kaikkia kokemuksia ja palautteita, eli niihin palataan vielä tässä sitten syksyn aikana matkan varrella. Saadaan ne kerättyä ja myöskin keskusteltua. Ja ehkä tärkein, jos yhtiön näkökulmasta ajattelen, niin tuossa päätöstilaisuudessa on tietysti meidän jatkon suunnittelu, eli minkälaista
palautetta ja minkälaista tahtotilaa nyt tämän pilotin läpikäyneet antaisi sitten jatkolla. Niin kuin sanoin, siellä on useampia satoja henkilöitä odottamassa jatkoa tälle. Ja sitten siellä on vielä yksi kalvo, jos vaihdat, Antti, näistä meidän tai mun ajatuksista, että mikä on olennaista muutamalla sanalla. Monisyinen mahdollisuus. Halusin tuoda tähän näkökulmana todellakin sen, että se on keskustelu avaa mahdollisuudet sekä esihenkilöille että konkarille. Ja toi online-valmennus tosi eri näkökulmia monisyisesti siihen, että mitkä ne omat tahtotilat on, minkälaisia mahdollisuuksia ylipäänsä itsellä on tuunata itse omaa elämäänsä, mutta myöskin keskustelu siitä, että mitkä on työnantajan mahdollisuudet tuunata ja tukea tässä työuran vaiheessa. Ihan olennaista keskusteluavoimuus ja säännöllisyys. Älkää olettako, me ihmiset tupataan niin usein olettamaan, nojautumaan kuulopuheisiin, että sen vaimo tai mies jäi jo eläkkeelle, että no kyllähän hänkin varmaan tuosta kohta sitten lähtee, tai että 60 mittarissa ja varmaan oli tuo Mehiläisen tutkimuskin, niin 6 vuotta aikaisemmin haluaisi jäädä. Tosiasia muuten on ihan tähän väliin, mainittakoon meidän tästä konkaripilotista, kun heiltä on kysytty tätä samaa asiaa, että haluaisitko jo jäädä vai myöhemmin vai milloin, niin 80-20 periaatteella 20% suunnilleen oli sitä mieltä, että mitä nopeammin sen parempi. 80% oli, että ei ole millään tavalla ajankohtaista vielä, vaikka kyseessä oli tosiaankin henkilöt, jotka jo nyt on meillä eläkeiässä. Toi keskustelun avoimuus vaatii psykologista turvallisuutta. En voi liiaksi painottaa sitä, että ihan, voisiko sanoa, normaalia erinomaista johtamista se, että tullaan tutuiksi, kohdataan, annetaan aikaa sille yhteiselle keskustelulle, yhteiselle olemiselle. Se luo sen pohjan sille, että näitäkin aiheita on sitten helppo käsitellä. Ja ei liity tietenkään pelkästään tähän työuran loppuvaiheisiin, vaan koko työuran johtamiseen. Samoin kuin yksilöllisyyskin, eli ne yksilölliset, vaikka me puhutaan tässä nyt iästä, se on numero, sen takia mä itse en edes pidä sanasta ikäjohtaminen, vaan työurajohtaminen, missä on erilaisia vaiheita ihmisillä työuralla, ja kiinnittäisin enemmän huomiota niihin yksilöllisiin vahvuuksiin, toiveisiin, tavoitteisiin, niistä keskustelemiseen ja siitä elämäntilanteesta keskustelemiseen. Ja ihan loppuun asti sekä konkaria itseään että meidän esihenkilöitä niin vastuutan huolehtimaan omasta osaamisesta, oppimismotivaatiosta. Se uuden oppimisen vaatimus ja siinä oma aktiivisuus ja kehittymishalu on tosi olennaista. Enkä katso sitä pelkästään yrityksen näkökulmasta, vaan myös yksilön näkökulmasta, jotta se oma into siihen työhön ja oma motivaatio pysyy yllä. Ja totta kai esihenkilö ja työnantajan tulee siinä parhaalla mahdollisella tavalla tukea. Samoin kuin tukea sitten sitä hyvinvointia, eli jaksamisen tukemista. Työt on tosi erilaisia. Meillä ne on pääsääntöisesti kaikki tällaisia konttoritehtäviä, valkokaulustyötä, jossa ei ole ehkä samanlaisia työnmuokkaustarpeita tai työaikajärjestelytarpeita kuin jossain muualla, mutta ne on ilman muuta sellaisia asioita, joista tulee ja pitää keskustella. Ja kyllähän tosiaankin tämä nykyinen OVA-malli niin antaa mahdollisuudet myös siihen työajan lyhentämiseen. Ja itse olen meillä niin kuin henkilöstöpolitiikasta niin kuin linjannut näin, että jos se vaan mitenkään työn tekemisen kannalta ja sen tiimin työn kannalta on mahdollista, niin
kaikissa tilanteissa suhtaudutaan myönteisesti työaikajoustoihin. On se syy sitten ikääntyneet vanhemmat tai oma ikä tai omat lapset, vaikka se ei enää lakisääteisesti sitä pakkoa olisikaan siihen joustoon antaa. Hyvä työuran johtaminen, se oikeastaan tuossa tuli iän sijaan. Korostaisin sitä asennetta ja motivaatiota. Ja mitä tarkoitan tuolla 2 kaupalla? Itse asiassa voisin siihen laittaa nyt, kun tätä mietin enemmän, niin 3 kauppa, mutta alun perin 2 kaupalla, niin ajattelen sitä, että se itsensä tunteminen, tunnistaminen myös sen osalta, että millaista johtamista sä itse kaipaat, millainen olet itse, kerro siitä. Usein kuulee myös, että ikääntyneitä ei arvosteta. Jos et itsekään tiedä, mistä se arvostuksen tunne tulee, mistä sä itse huomaat, että sua arvostetaan, niin voi olla myös esihenkilöillekin aika vaikea sitä arvostusta osoittaa ehkä niillä juuri sulle merkittävillä tavoilla. Eli tosi tärkeää pystyä itse myös kertomaan ja olemaan avoin asioista. Mutta samalla tavalla esihenkilön osalta kerro, millainen johtaja sä olet. Tunnista se, minkälainen johtaja sä olet ja on valmis sitten myös siinä muokkaamaan omaa johtamistoimintaansa. Ja se 3 kauppa tulee, se 3. mä lisäisin tuohon sen tiimin. Eli miten se ympäröivä tiimi suhtautuu eri ikäisiin ylipäänsäkin ja erilaisissa elämänvaiheissa ja uravaiheissa oleviin. Miten hyvin se tiimi pystyy toisiansa tukemaan. Tässä mun osuuteni. Ehkä sellaisena, voisi sanoa, että vielä loppukaneettina, että mistä tässä on kyse: erinomaisesta johtamisesta ja toisaalta kummankin osapuolen kyvykkyydestä ja halukkuudesta keskustella mahdollisimman avoimesti.